Suikaleet on ehdottomasti fast foodia, koska niistä, tai sanotaanko ne on ehdottomasti fast foodia, koska niistä syntyy helposti ja vaivattomasti tosi nopeita ruokia ja aika erilaisia. Voidaan tehdä nopeasti vokattuja, eli nopeasti paistettuja esimerkiksi vihannesten kanssa, maustaa jollain maustekastikkeella, sitten possun suikaleista, sipulista, ruokakermasta, helposti syntyy pannulla nopeasti haudutettu lihakastike, tai sitten broilerin rintafileestä, kalkkuna rintafileestä, sama homma. Mä käytän nyt kalkkunaa, kalkkuna rintafile, erittäin kevyt, vähärasvainen, vihannesten kanssa wokkipannulla. Kypsyy tosi nopeasti. Eli näihin väripintaa. Maustamattomia suikaleita. Panna pikkasen pippuria. Vihanneksia. Sitten mulla on tässä tämmöstä kiinalaista hoisinkastiketta, joka on vähän makeaa, siinä on soijaa, pikkasen valkosipulia, inkivääriä mausteena. Sitä muutama ruokalusikallinen. Sitten just ennen tarjoilua voi laittaa vähän tuoretta korianteria tai persiliaa. Ja jos on semmonen, joka ei tykkää tästä korianterin mausta, niin voi myös tarjoilla korianterin erikseen. Eli jokainen voi ripotella sitä oman ruokansa päälle, niin koko perhe voi syödä. Kalkkuna suikaletta, tuoreita vihanneksia, vähän sukkinia, porkkanaa, sipulia, korianteri mausteena, muutama ruokalusikallinen hoisinkastiketta, 15 minuuttia ja done like dinner.